tosiaan nyt mä teen uuden pelivideon. Pisteestä poistumisjutun pois ja jatketaan peliä. Täytyy jatka peliä, aloita peli. Siinä kyllä luki jatka peliä, koska mä otin revanssin. Koska en jaksanut mennä mihinkään. Mä pelaan siis ammattilaisvaikeustasolla, vai millä mä nyt ikinä pelaan, en mä tiedä. Mä en tiedä. Mä näen siis paljon parempi pelaa jotain tyyppiä vastaan. Kun tälleen vaan. Maali. Okei, kyllä mä pelaan tuolla mun mielestä tuolla helpoimmalla. Tein. Kyllä mä veikkaan, että mä pelaan. Joo, kyllä mä pelaan maalien perusteella. Se vähän helpommin.